Moi moi ja tervetuloa Jarpsin Artin kanavaan. Mun nimi on Jarno ja tänään mä vähän kerron suomalaisuudesta. Mitä se suomalaisuus oikein on? Minä olen ranskan kielen opiskelija. Mä opiskelen ranskaa joka päivä ja nyt viikon päästä alkaa ranskan kielen kurssi opistolla. Elikkä menee niin sanotusti kouluun. Ja totta kai ranskalainen kulttuuri kiinnostaa myös minua, joten kaikki Ranskaan liittyvät asiat kiinnostaa. Joten mä ymmärrän ja sen takia mä haluan tehdä tämän videon, kun mä ymmärrän teidän halua, opiskelijoiden halua tietää, mitä se suomalaisuus on. Mitä se sisu tarkoittaa? Mikä on sauna? Miten saunassa ollaan? Pitääkö sillä riisua kaikki vaatteet pois? Ollaanko me alasti kaikki? Onko naiset ja miehet sekaisin saunassa? Mä kerron sulle vähän näistä asioista. Saunakulttuuri on todella iso asia ja mielenkiintoinen Suomessa. Mutta se ei ole samanlainen joka paikassa. Ei kaikki nauti saunasta. Ei kaikki suomalaiset juo kaljaa, olutta, viinaa, mitä tahansa alkoholia saunan jälkeen tai saunassa. Ei kaikki suomalaiset nauti, kun tehdään vasta ja hakataan vastalla itseä saunassa. Ei kaikki osaa tehdä vastaa, ottaa koivusta oksia ja punoa oksat yhteen ja alkaa hakkaamaan itseensä saunassa. Ei. Mutta se kuuluu suomalaiseen kulttuuriin ja moni sitä tekee. Kesäisin moni ihminen lähtee koivikkoon hakemaan koivun oksia ja punoo niistä vastaan. Ja sit saunoo ja vastoo saunassa. Mutta ei kaikki. Osa ihmisistä juo alkoholia, kaljaa saunan jälkeen, menee baariin, on kännissä, mutta ei kaikki. Mä oon kohannut paljon semmosia tavallaan stereotypioita suomalaisuudesta ja suomalaisista. Mä muistan joskus mulle sanoi yksi ulkomaalainen, että hei, mennään nyt saunaan, ruvetaan ryyppäämään, vedetään perseet, hei, sä oot suomalainen, hei, miksi et tule? En halunnut mennä silloin saunaan ja juoda yhtään mitään. Enkä yleensä juo yhtään mitään. Tykkään saunoa kesäisin, en talvella. En tiedä miksi, mutta niin se vaan on. Mä tykkään mennä kesällä saunaan, mutta en talvella. En tiedä, mikä siinä on. Mutta saunakulttuuri, alastomuus ynnä muu on jonkunnäköisiä tabuja, jonkunnäköisiä arvotuksellisia asioita ulkomaalaisille. Julkiset uimahallit Suomessa. Siellä on ihan normaalia olla alasti. Ja naiset ja miehet on erikseen. Saunassa ollaan alasti. Saunassa ei käytetä uimahousuja, pyyhkeitä. Saunassa ollaan alasti. Saunassa käytetään monesti peflettejä, semmoisia pyllyn alusia. Laitetaan pyllyn alle lauteille ja istutaan päälle. Minä olen kasvanut lapsuuteni siihen, että me ollaan saunottu perheen kesken, sukulaisten kesken.
ollaan talvisin, jos ollaan saunottu, ollaan hypätty lumihankeen, uitu lumessa, menty saunaan. Se on ollut normaalia, mutta ei kaikki. Ei kaikki ole tehnyt semmoista. Mutta se on mielenkiintoista huomata, että niin kun mäkin opiskelen ranskaa, niin sehän on heti se, että croissantti, patonki, punaviini. Okei, kaikki ranskalaiset syö, juo. Kaikki ranskalaiset tekee niin. Kaikilla ranskalaisilla on punaviiniä joka paikassa. mä en usko siihen, että näin on. En usko, että se menee niin. Mutta se on osa totuutta. Mä uskon siihen, että stereotypiat syntyy osasta totuutta. Että siellä on se totuus jokaisesta kulttuurista, niin kuin Suomesta. Mutta esimerkiksi alastomuus ja semmoinen, niin että se on tavallaan totta, mutta ei se kuitenkaan ole se aina. Ei aina. Suomessakin voi mennä pyyhe päällä saunaa. Joo, uimahoustialassa voi mennä varmasti saunaa. Ei haittaa mitään. En usko, että sen takia niin kuin kannattaisi jättää asioita kokematta. Että ajattele, että täytyy olla alasti muiden ihmisten edessä. Voi laittaa pyyhkeen päälle ja mennä saunaan. Mitäs muuta? Suomalainen sisu. Tuossa just töissä puhuinkin työkaverin kanssa, että nyt kun on ollut pakkasta tosi paljon, niin me kelataan asioita. Mennään ulos. Joo, mennään ulos vaan vähän happihyppelylle. Mutta siellä on 30 astetta pakkasta. Siellä on 30 astetta pakkasta. Mennäänkö me tosiaan ulos? Joo, mennään. Tässä kohtaa minusta sisu on huono asia. Meidän ei tarvitse mennä ulos paleltumaan, jos me ei haluta. Me voidaan olla sisällä. Meidän ei tarvitse mennä ulos happihyppelylle. Joskus suomalaisuudessa on semmoinen periksi antamattomuus, että ei ajatella silleen rennosti, että on semmoinen on-off-tila, että joko täysillä tai ei ollenkaan. Että semmoista mä huomaan ehkä enemmän kuin jossain muissa kulttuureissa. Esimerkiksi mulla on ollut ulkomaalaisia ystäviä ja heidän tapoja tehdä asioita, niin he on kokenut Suomessa semmoisen niin kuin tiukan semmoisen, että asioille tehdään näin, että joo, ei, et voi tehdä sitä, pam, ja kukaan ei tee. Ja moni ei edes kritisoi sitä asiaa. Että se on ihan semmoinen mielenkiintoinen juttu. Mutta tämmöinen saunakulttuuri, alkoholikulttuuri, sisukulttuuri, stereotypiat. Osa on totta, osa ei. Ei ole semmoista mustavalkeita asiaa. Kaikki ei ole mustavalkeita, vaan on paljon eri sävyjä tässä elämässä ja suomalaisuudessa. Okei, hei, kiitos katsomisesta ja tämmöistä pientä asiaa suomalaisuudesta. Jos tykkäsit, niin tykkää, jätä kommenttia. Kiitos paljon seuraavaan videoon. Moi moi!